No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on Suulu täällä tänään. Ja tällä kertaa tosiaan tarvitsen ihan jokaisen teidän apuanne. Olisin suuri kunnioittavasti haluan jokaisen teidän mahdollisen vastauksen. Nimittäin kuvauksesta alhaalta linkistä löytyy kysymys Tarpolliin. Eli käytetäänkö facecamia tulevissa PS4 läpipelussa, esimerkiksi Ratchet & Clank Uncharted 4. Vastatkaa alhaalla olevasta linkistä kuvauksesta. Menkää joka ikinen vastaamaan ja vastatkaa kyllä tai ei. Että haluatteko te tämän facecamin, mikä on näin pieni tänne alakulmaan, vai ettekö halua ollenkaan, että peittääkö tämä pieni facecami niin paljon. Ja sitten lisää kysymyksenä, mitä läpipelut otatte eniten? Nimittäin on tulossa Uncharted 4, 10.5. julkaistaan. Ratchet & Clank PS4:lle 24. julkaistaan, ja Jak and Daxter on tulossa sitten. Sitä mä oon kuvaamassa Jak and Daxterista 1, 2, 3 on tulossa, niin käykää vielä, siinä on lisää kysymys, käykää sekin katsoa kuvauksesta ja vastatkaa, mitä läpipeluta odotatte eniten. Siellä on kaksi linkkiä tosiaan, käykää nyt joka ikinen kahtomassa linkit ja vastatkaa, niin niiden avulla katsotaan, että käytetäänkö facecamia tulevissa videoissa ja mitä peliä odotatte eniten. Mä otan kaikkia näitä kolmea ihan innoissaan. Ja totta tosiaan, tää on striimissä kuvattu tää, että saan tän facecamin tähän mukaan. Ja kommentoikaa, olisiko tää facecami hyvän kokoinen läpi. Ja tää läpipelu onnistuu vaan pleikan 4 videossa, koska mä käytän pleikan kameraa. Ja kun striimaan, niin saatan tohon samalla. Ja kommentoikaa joko ikinä. Käykää linkissä kahtomassa ja vastaamassa, niin mä tiedän ketkä ovat äänestäneet, niin katsotaan sitten. Käykää äänestää. Kiitoksia, katsoit videon. Seuraava video. Ja oikein hyvää päivää. Sammorista, moi.